Kuuluisa tosi paha arkipeli Mosalla erä kolmea vastaan päättyy sitten kuitenkin lopulta KV:n iloiseen 2-8 voittoon. Päävalmentaja Matias Ramstedt, miten tässä nyt näin pääsi käymään? Kyllä mulle vähän paha mieli tuli tuosta kolmannesta erästä, mutta kyllä meillä oli kolme hyvää ketjua. Vastustajalla ei ollut ihan niin leveätä materiaalia, joka olisi pystynyt pelaamaan meidän päähän, niin kyllä se ihan oli nyt meidän materian voitto tässä näin. Meillä oli laatua ja leveyttä. Mari Myyrä, teit Myyrän työtä kahden maalin edestä. Kun Matias sanoi, että materian voittona, niin onko se materian voitto hengestä vai oliko meilläkin fiilis kunnossa? No fiilis oli kyllä kunnossa, että kaikki lähti taistelemaan. Ajateltiin, että oma peli ja oman pään kautta. Ja olisi pitänyt ehkä vähän paremmin totella siinä viimeisessä erässä vielä meidän valmentajaa. No, ensi pelissä sitten. Pettikö sinä vähän maltti, kun johtoa oli niin paljon? No, pikkasen se lähti laukalle välillä siinä. Minkälainen peli oli pelata? Siellä mentiin aika lujaa ja aika ryminälle. No, mä tykkään pelata semmoista peliä. Sopii mulle. Ja ei mitään. Oli ihan hauskaa. Kouluarvosanaa omille. Mitä annetaan? Aloita Mari. Ei, mä varmaan. Kyllä se semmoinen hyvä 8. Koska siinä on vielä parannettavaa kumminkin. Pallollinen peli olisi voinut vielä olla parempaa, pallo olisi pitänyt vähän enemmän liikkua vielä ja olisi pitänyt totella meidän valmentaja. Annan tavoistani hieman poiketen, niin annan 9. Kuitenkin kun ajatellaan, että minkä näköistä se pelaaminen oli kaikilla kolmella ketjulla aina sinne kolmannen erän alkuun asti, niin se oli todella hyvää molemmissa päissä kenttää. Mutta se mikä tässä tietysti se klisee, että ehjä 60 minuuttia, niin nyt me saatiin aika hemmetin hyvä opetus siinä, että johtoasemassa pelaaminen on ihan erilaista kuin taka-ajoasemassa pelaaminen. Ja mehän on totuttu ehkä enemmän siihen, että takaa tullaan ja raastetaan, mutta nyt kun meillä on selkeä johto ottelussa, niin se, että me maltettaisiin oikeasti pelata silloin niin kuin vähän laadukkaammin, eikä anneta kaverille niitä paikkoja, mutta se, että sitä me ei oikein olla päästy harjoittelemaan niin kuin vasta nyt niin kuin viime aikoina, ja siinä meillä on paljon tekemistä vielä, mutta muuten oli todella hyvä, ei ja tasapainoinen ottelu kaikilta osin. Meillä on kuitenkin vielä tätä ensimmäistä kierrosta jäljellä kolme peliä, ja niin kuin ihan ehdottomasti se mikä tässä meillä on kuitenkin tavoitteena olla mahdollisimman korkealla, niin näistä peleistä pitää ottaa jotain vielä takataskuunkin, ettei ei vaan niin kuin lähdetä lätkimään sillä lailla, mikä riittää siinä yksittäisessä pelissä. Et katsoin pelaajien kasvoja, niin eiköhän tästä aika hyvä viesti saatu siitä, että se on kuitenkin pitkälti omissa käsissä se, että miten nämä hommat viedään loppuun asti. Koko joukkue onnistui hyvin, mainittiin, että kolme kentällistä, kaikki hyviä, mutta jos jotain yksilöitä poimit, Mari Myyrä, niin mitä löydät? Ainakin Veera Kauppi tuli ihan meidän omasta päästä hakemaan sitä palloa ja puolusti kyllä tosi hyvin, että se oli pallollisena hyvä ja sitten myös pallottomana. Tietysti sitten tämä Tuuli ja silloin kyllä pelisilmää ja hyvä veto. Nuori pelaaja, josta kuulemme vielä, Tuuli Aho. Oliko erä kolmella sitten mitään saumaa? Me lähdettiin siitä, että heidän ykkös- ja kakkoskenttänsä ovat hyviä vastahyökkäyksissä, jos me annetaan heille siinä tilaa. Ja kaksi ensimmäistä erää näytti, että me pelattiin hyvää kypsää peliä, oltiin valmiita siihen. He ei juurikaan niitä paikkoja saanut, toki muutamia välillä, mutta mä en näe, että tänään heillä ihan kauheasti saumaa olisi siinä ollut, koska ne meidän kaksi ensimmäistä erää oli niin hyviä. Jos palataan vielä siihen korkean intensiteettiin pelissä, että mentiin paitsi lujaa, niin myös fyysisesti kovaa. Mitä valmentaja sanoo siinä kohtaa, kun peli on kuitenkin hyvin hanskassa? Hyvä huomio oli se, että pelin intensiteetti oli korkealla, että siinä oli kuitenkin, mekin aloitettiin kuitenkin kahdella ketjulla, otettiin se kolmas sitten siihen mukaan. Kyllä siinä vauhtia oli ja se tietysti rokottaa sitten taas vastustajaa, kun he pelaavat vähän kapeammalla materiaalilla, niin eivät jaksa sitten loppuun asti. Mutta niin kyllähän se oikeastaan nyt se kolmen ketjun pelutus oli niin kuin helpompaa juuri sen takia, että se intensiteetti on niin korkea. Kaikki ketjut pääsee kuitenkin hyvin pelille. Jos se vauhti olisi ollut taas matalampi, niin silloinhan tavallaan se olisi ehkä pitänyt pohtia sitten, että mennäänkö kahdella pitempään. Kolmosketju onnistui loistavasti, niin mikä siinä, ei mun
kauheasti tarvinnut siinä mitään sanoa, että nautin vaan pelistä. Välillä vähän jotain kommentoin, mutta kyllä muijat hoiti hienosti homma. Mari Myyrän oma peli, ainakin tulostaululla se näkyi, ja taisi olla aika hyvä yhteys hyökkäyskaverin kanssa siellä. Joo, tänään oli aika hyvä fiilis pelata, että en ottanut mitään stressiä. Oikeastaan alkukauden ollut vähän semmoista liika yrittämistä ehkä omalla kohdalla, että ihan alkukausi mennyt nappiin, mutta nyt ajattelin vaan, että en jaksa enää stressata siitä, että koska mä saan sen maalin tehtyä. Mutta näköjään se sitten tuotti tulosta. No seuraavaksi mennään sitten lujaa ainakin siinä mielessä, että vastus on sieltä ihan kirkkaimmasta kärjestä. Kotiottelussa 14. päivä marraskuuta Kaukajärvellä NST. Siinä mitataan nyt sitten tosissaan sitä, että mitä tämä meidän syksy on meille opettanut ja pystytäänkö me hyödyntämään sitä sitten kirkkaasti tämän hetken parasta liigajoukkuetta vastaan, että vielä on tietysti ne kovimmat pelit edessä, että ihan hyvillä mielin.